What up, boys? En mä tiedä, hukuta itteni tähän. Mitä on tämä peli? Porsche Race. Me ollaan heposia. Mä Johan. Outplayed. Hetkinen. Ei kun aah, no höh, höh. Me oli silleen niinku, mä voitan! Mitä tässä pitäis niinku päästä ylös? Ihan hyppäämällä varmaan. Pitääksii hyppää? Ei vain joo, mä vasta nyt muistin, että mitä tätä hevosen hyppyä käytetti. Pidetään pohjas vai? Joo, ja sit se pitää vapauttaa niinku oikealla kohtaa. Ja mitä oikeammassa kohtaa sä vapautat sen, niin sitä korkeampi hyppy. Okei. Okay. Just joo. Typerä hevonen. Voitan tämän videon. Me en muuten siitä lähtee, kun hevoset on tullut survivaliin, tai niinku ihan Minecraftiin. Mä en oo kertaakaan vissiin käyttänyt niitä. Ai, siinä on hevosia vai? Kuulin tämmöstä. Ai ja. Tänne sieltä VP. Et vielä voittoani. Ei kai mä oon viimeinen. Oon mä melkein viimeinen. Hetkä aikaa ollut Minecraftista viimeksi, kun oon pelannut, mutta nyt tää rupetaan sujumaan. Oli ennen tän lajin mestari. Oli ammasin aikana, kun oli nuori. Niin. Noniin. Typerä hevonen hyppää nyt. Kiitos. Niin, kattokaa ketä johtaa. Mitä? Jumala. Mä en oo kauan edes paljon sun perässä. Täältä tulla. Mä pelasin hypy. Ihohahahaha. Olen hölmö hevonen. Täältä minä tulen. Mikä se hölmö hevonen oli jossain pikkukakkosessa? Histamiini. Mikä? Histamiini. Se on typerä hevonen. Clip clop, hevonen on plop. Nyt eikö sillä tutti ritarillakin ollut joku hevonen? Rusinante. Vai oliko se just se mitä? Rusinante. Se oli. Ja. Siitä on niinku mulla varmaan vielä puolet vähemmän aikaa, niin mä en silti muista. Mä olin kolmas. No. Mones mä olin? En ehtinyt loppuun se. Crafted items needed. Temptor for... Mitä? Tää? Mä en tiedä. Ei kyllä lännekin päätti. Okei, okay, so I need you to craft me a diamond helmet. Mistä siis näitä voi etsiä näitä kamoja? En mä tiedä. Aa, siis hakkaamalla niitä. Okei. Okay. Siis sä vaan hakkaat näitä oreja täältä. Okei. Okay. Sit sä viet niitä sillä sun kaverilläs. Miten te? En mä... Täältä pitää etsiä näitä. Tää on se juttu. Joo. Tää olisi ollut vähän hauskempi, jos olisi heti alusta saakka tiennyt, mitä tässä pitää tehdä. Joo, ehkä. Aha, sit nää pitää vielä sulattaakin. Tää, pitää vai? Joo, uunissa. Mut siinä ei mene aikaa. Et se on niinku vaan semmonen välitön juttu. Mut ne pitää kyllä jalostaa. Aha, tässä pitää niinku itse tehdä. Joo, mä olin sen hetkonen mitä? Mitä sitä nettiä, kun mistä mä rupesin hettiin täältä timanttikypärää? VP hoitaa. Toivottavasti tää nyt halus Iron Chestplate, tai sen mä failasin. Joo, kyllä se halus. A chest! Okei. Okay. If chest is what you want, a chest you will get. Okei, okay, eli... Just. Mä Johan! Pörnis. Nyt lähtee, mä voitan tän. You can't stop me. Noni. Täällä ei oo tarpeeksi kiveä. Jaa, täällä on yläkerta. No joku voitti, mut jo. God damn it. Missä? Täällä on, mä oon toinen. Nope. Melkein voitin. Jos mä olisin tajunnut aikaisemmin, että siellä on toinen kerran, mä olisin voittanut. Just. Tässä on vielä 2 minuuttia aikaa. Ketä ei läpäisi tota tossa ajassa? Mitä? Tässä loppu. Hetkinen, mitä hittoa? How... Mow as much grass as possible. Moo. Moo. Millä rakella me? Best minigame ever! Oh my god! Tää vähän lakaa. What is this madness? Mä en oo ikinä pelannut näin hyvää minipeliä. Siis... I'm loving it! What is this nonsense?
I'm siis watching now. Siis tää on ehkä maailman paras minipeli. Mä olen ruohonleikkuri. Olen lehmäsimulaattori 2015. Lehmäsimulaattori 2015. Miks mä oon näin huono tässä minipelissä? Mä hakkaan ihan hulluna lehmäheinää. Tai heinää. Onks sulla hakkaan lehmänheinää. Onks olemassa kanaheinää? Time left 20 sekkaa. Loppu alkaa... keske. Niinpä, ei löydy enää. Ei löydy enää mitään lyödä. Paitsi että se taitaa itseään regeneraa koko ajan. Pitääks tässä lyödäkin jotain vai? Joo, siis mitä nimenään pitää vitsiin lyödä. Ah, mä oon vaan juossu päin. Ei siis mulla, mulla tää ainakin siis syö taas kolmas. Ah, ei kun kaikki vaan hakkaan sun ympäriin tässä. Ei kyllä mä sain pointseja tuolla oikealla. Stand at the top of the red platform to gain points. Okei. Okay. Ah, siis joo. Tää on tämmönen. Tää on tämmönen sumopainija. Menkääs nyt te muualle. This is my tank. Ah. Tää oli vähän aikaa mun tank. Meidän pitää targettaa toi... Slaker on tällä hetkellä. Ei kun mä oon. Oho. Ei kun toi Asaf. Missä on Asaf, lol? I don't know. Au! Ole hyvä. Tää on vähän niinku... tota Smash Brothersi. Mm. Hei! Ou! Vaitsi, että Minecraftis? Time! Mä fokusaan sua, koska siis sä oot juhossa. Tai siis mun parhain kilpailija. Se on hyvä, että sä kerkeät fokusaa. Mä en kerkeä. Joo, mä niinku koko ajan kattelen, niinku, että ketä lyön. And you're gone. And you're too... Oh, katsotaan! Jumala, täällä on Naruto! Mulla on kolme kärki, se on minä! Missä Slakeri? Mun pitää niputtaa sinne! Onko se Minato? Kumpissa? Hei! Ei! Mä olin meistä niinku voittaja, mutta toi... Mä olin winner, juuri... it's me! Ei! Mä en edes tiedä monet mä tippun just toinen? Neljänneksiin. Survive the Gunner Fire. Oi vittu, tää ei oo hyvä juttu. Ja ei saa joutua noitten squidejen syömäksi. Näkyyks ne panokset, kun ne ampuu? No, luultavasti eihän tässä muuten mitään järkeä ole. Onko siinä mustin? Okei. Joo, mä oon tyhmä. Mä vaan kävelin niinku tosta laidaan ton veteen joloa. Okei, eli tässä ei voi lyödä muita. Okei. Okei. Heti yritettiin lyödä mun turpaa, kun peli alkaa. Mä ajattelin, että mä kokeilen. Mitä? Täyslaidallinen. Ei, mä tipahdin toni... Mä pakitin pois. Tässä on jo vähän haastettu. Hetkinen, death in 75 sekka. Mitä se tarkoittaa? Siinä. Tarkoittaa sitä, että mä olin kolmas. Eikö en mä tiedä. Pick jousting. Tää on niinku possuturnajaiset. Ei jumalauta. This is the best thing ever. Come on, Piggy, let's go! Taistelu. Let's go, boys! Ah, mitä? Mä en pysty lyömään ketään! Tää on ja... mitä tässä niinku pitäis yrittää? Mä tapoin jonkun! Ja mut tapettiin. Mä haluun uudestaan boss. Ei tää käänny! Eiks täs mukaan oikeesti pysty respawnaamaan? What is this? Ei näköjään. Ei no... Mä oisin mennyt ihan eri taktiikalla. Mä oisin mennyt ihan eri taktiikalla, jos tässä olisi voinut respawnaa. Was vaan... chopped in the million pieces. Mä vaan menin niinku jineä. Ei olisi pitänyt. Mä oisin pelannut rauhallisesti. Mä tiedän ensi kerralla. Mä en saa ohjat. Shit. Tähän sähän et, sä siis ohjaat pelkästään, että sä katot minne suuntaan sä haluat ja painat eteenpäin. Sä et niinku sivuille voi liikkua, käytät niinku napeista. Sika rupee streifaamaan täällä. Rip. Neljä jäljellä, mä jää vaan, ei kun tuolla oli näillä sohkata jo. Mitäkään muuten tää rekordaus nyt tykkäis? Hetkinen. Ei tää toimi, jostain syystä. Tää tiputtaa niinku tälleen normaalisti, tää on niinku ihan normaali, mun rekordi päällä tää on niinku tosi hidas. Tai niinku semmoinen... Okei, okay, shooting range! This is fun. Onko tässä mitään järkeä? Onko järkeä vai ei? Ensimmäinen osumani.
No mä osun ekan nuolen, mut sen jälkeen mä en osu. Mä osun tommosen sen kultaseen jävään. Niistä saa varmaan paljon pisteet, kun ne on kultajäviä. Tai sit ne on vaan nopeet. Niillä on liekkipipot. Nyt yritän osu tohon. En osu. Tää niinku näyttää, että mä niinku ihan selvästi osuisin, mut sit ei kumminkaan reggaa sitä hittiä. Very weird. Elämä on. Tätä johtaa. VP johtaa. Pling. Pling. Tästä ei paljon kommentaaria riitä tästä pelistä. Joo, mä voitin. Mä olin toka. Mä olin varmaan viides. Lab escape. Lab escape. Dig down to get the cake. Okei. Okay. Tää on ihan hauska. Kun on vaan tottu, niin kuin, että missä sloteissa nämä kaikki tavarat. Joo, joo. Kuinka monta kerrosta tässä on? Hyvä kysymys. Tuntuu, että mä niinku tipun koko ajan niinku eri suuntaan. Mä tipahdin jossain vaiheessa tuossa satana seinästä läpi. Nyt mä oon varmaan aika lopussa, näyttää vähän siltä. Ei kun joku on jotain kakulla. Ei! Ei! Mä en ollu lähelläkään. Mä olin toinen. Mä olin kolmes. Mä olin heti sen jälkeen. Kolmes. Do you even kolmes. Finland? Do I you know even Finland? Finland? Ja hetkinen. Joo. Kana lentoo. Joo. This is awesome. Myös. Kaikki on mahtavaa. Tää servo on mahtava. Nää minipelit on mahtavia. Nämä äänet. Kaitakin kuulette nämä. Ku joo. Pakko sanoa, että siis toi Superman 64kin tuntuu niinku jo loistavalt verrattuna tähän. Ai mä en nähtävästi kuollutkaan. No. Tää ei liiku. Mä oon tosi... Toi Oceanics Arki häksä, se on liian hyvä tässä minipelissä. Nyo. Nyt mä otin kombo. Mä en edes huomannut, että näistä on speed boostia, kun nää menee niinku oikein oppineesti. Joo. Mä otan kiinni tätä johtajaa. Johtaja. Suuri johtaja. Retro vaan painoilu läpi menemällä. Eiku, ei se ollutkaan johtaja, se oli joku toinen skrupi, ketä ei oo lähelläkään maalia. Ket kudnup? Mä en päässyt top 3. Mä olin... En mäkään. Mä olin ihan jo loppupäässä. RPG 16. Okei. Okay. Exterminate your foes and destroy the world. Koskaan ennen ei ole maailman tuhaminen ja ihmisten tappaminen ollut näin hauska. Kuin possuja ampumalla. Hei jätkät, me tarvitaan Minecraftiin tämmönen sotajuttu, missä voidaan tappaa jotain, niin miten me tehdään se? Ammutaan possu! Mitäs pitää tehdä? Mä ammun possu eteenpäin. Mun on varmaan pitää tappaa vastuuta. God damn piggies! Mulla on yksi elämäpiste ja mä kuolin. Mä oon takaisin täällä. Mulla ei oo niinku yhtään tappoa vielä. Siin niinku... Pitäisikö tässä niinku saada oikeesti... kuolet, niin sä spawnat uudestaan vai okei, okay, hyvä. Joo. Pitäisikö tässä niinku saada tapettuukin joku jotenkin? Mä oon tapettu jonkun jo. Miksi joku tuhosi maata tuolleen alta, niin on mujasta. Mä sain tapon! Finally! Mutta oli jollain aina 5. Mitä? Se on niinku suoraan muhun toi hita pommin kanssa.
toinen tappo. Get good noob. Joo, yritetään. Come on, tee se tuplahyppy. Ai tässä on joku tuplahyppykin. Joo joo, panet kaksi kertaa, niin se tekee tuplahyppy. Okei. Okay. Here, have a piggy. Bunker. Mähän en häviä. Olikin vähän nälkä. Hei, mähän on toisena. Raakaa lihaa. This is my tank. Ei ollutkaan. Mä tipuin niinku... Miten tolla yhdellä on 21 tappua? Ei kun ne on tähtiin. No tähtiin. Aa! Eihän ollut, kun ne oli nimenomaan tappoja. Ei kun ne oli tähtiin. Ei kun tähtiin. Tässä tähtiä perustaa kato. Aa! Jos sä voitit, sä sait kolme tähteä, kakkonen, kaksi ja kolmannen yhden. Tää taas mä olin tyylin neljäs. Pääsittekö te taas pois sieltä? Ei. Mä jätän. Lukeeks tän chatissa, että tää kick occurrent in your connection? Tai se joo, juttu? Joo. Joo.